Moro moro, Big Dean täällä. Ja mä ajattelin tehdä tutoriaalin nimittäin motion träkkäämisestä. Mitä siis on motion träkkääminen? No, se on jonkin kohteen tai pisteen liikkeen kaappaamista. Eli nyt tässä tapauksessa mä oon kuvannut tällaisen yksinkertaisen pätkän. Ja nyt jos taas joku elokuvapätkä ja tässä taululla olisi juliste, mitä ei olisi saanut näyttää, niin se jouduttaisiin poistamaan tai vaihtaa. Joten nyt mä näytän kuinka sen tehtäisiin toi, ja siihen tarvitaan träkkäämistä sekä maskaamista, mutta eiköhän me siitä selvitä. Lähdetään aloittaa, eli jos lähdetään ihan basicista, jos joku ei ole katsonut näitä mun basic tutoriaaleja, niin käykääpäs tsekkaamassa YouTubessa se Peak After Effects. Niin täältä löydätte basic tutoriaaleista noin 4 kappaletta sekä jotain valopommi juttuja on vielä tehnyt, mutta nyt motion träkkäämiseen, eli siirretään vaikka nyt ihan hinaamalla siirtämällä, otetaan videosta kiinni ja heitetään se tuonne. Mä oon sen jo tehnyt 2 kertaa. Mutta sitten sen jälkeen luodaan tästä videotiedostosta tämän tiedoston asetuksella oleva komposition. Sen jälkeen täällä on tracker-paneeli, jos jollain sitä ei ole, niin katsokaa täältä Windows ja Tracker. Okei. Meillä on täällä 4 vaihtoehtoa. Track, Camera, Farb Stabilizer, Track Motion ja Stabilize Motion. Okei, nyt CS6, kellä on CS6, niin sieltä löytyy myös tämä Track-kamera. Ja muilla löytyy vain sitten Track Motion. Ja nyt ekana katsotaan tämä Track Motion. Eli kyse on siitä, että nyt tämä video on liikkuva, joten se ei onnistu, että nyt me vaan läntätään siihen kuva tuohon päälle, vaan meidän pitää kaapata nyt tämän taulun liike. Ja mulla on täällä poster, mä otin valokuvan mun seinältä, mikä on siis tämän näköinen. Ja tämän julisteen mä haluaisin tuohon. Mutta nyt meidän pitää huolehtia vain siitä, että me saadaan träkättyä tää. Tää ei ole mitään parasta mahdollista laatua. Kuten huomataan, täällä on vähän pikseliä, myös kohinaa. Ja parhaashan träkkäysjälki syntyy sellaisesta kuvamateriaalista, mikä on täysin puhdasta. Eli nämä värit ei pääse sotkeentumaan. Mutta lähdetään katsotaan eka tämä Track Motion. Meille aukeaa tällainen layer-paneeli. Ja älkää hätääntykö. Tämä on nyt erilainen näkymä kuin äsken. Ja äskeisen näkymän päästään takaisin menemään tänne Composition paneeliin. Ja nyt me päästään takaisin äskeiseen layeriin, paneeliin painamalla tuolta. Nyt meidän pitää etsiä joku piste. Me voidaan maalata vaikka kokonaan tämä taulu tähän. No. Taulu. Onpas kummallista.
taulu ja analysoida siitä, mutta jos mä nyt oikein muistan, niin joo, tämä taulu menee tämän yli, miten se ei onnistu. Mä sanoisin, että me voidaan ottaa tämä träkkäys täältä naulasta. Eli parhaiten tämä toimii sillä, että meillä on joku piste, mikä erottuu muusta ympäristöstä, niin silloin se pystyy etsimään tämän pisteen uudestaan seuraavassa frameissa. Eli nyt meillä on tämä. Eli nyt me otetaan tämän liike. Mutta nyt tämä kamera voi myös vähän pyörähtää jonkin verran joltakin akselilta. Niin silloin se ei näyttäisi hyvältä, vaikka meillä olisi se pelkkä liike. Nyt meidän pitää kaapata myös tämän kameran pyörivyys, eli laitetaan rotation. Tässä tapauksessa meidän ei tarvitse ottaa mukaan skaalausta, koska me ei ole zoomattu. Jos me oltaisiin vaikka zoomattu tätä kuvaa, niin sen jälkeen me voitaisiin ottaa mukaan tämä skaalaus. Eli se tarkoittaa sitä, että tämän osan koko muuttuisi tämän videon aikana, mistä me päätetään ottaa tämä träkki. Otetaan varmuuden vuoksi rotation. Se tekee tänne myös tällaisen toisen tracker-pisteen. Nyt meidän pitää etsiä joku toinen tällainen piste tästä kuvasta, mistä me voitaisiin ottaa träkki. Me voitaisiin ottaa se vaikka tästä. Mutta koitetaan, että otetaan se täältä myös toisesta naulusta. Okei. Okei, eli nyt me voidaan siis trackata tämän. Ja painetaan tuosta Analyze Forward. Tai sitten me voitaisiin mennä myös frame kerrallaan, mutta painetaan tuosta Analyze Forward. Näyttää tulevan puhdasta trackia toistaiseksi. Okei. Nyt näyttää siltä, että nyt tää rupesi pomppimaan. Ja nyt me joudutaan siirtää tämä manuaalisesti takas tohon pisteeseen. Nyt mennään frame kerralla taaksepäin. Joo. Ja jatketaan träkkäystä. Taas näyttämään ihan blurrineksi. Tämä on tosiaan ainut miinus tässä tässä track motionissa, että tämä ei saa mennä, tämä piste, mitä me trackataan, ei saa mennä tämän kuvan ulkopuolelle. Välillä joudutaan tekemään pieniä kompromisseja. Nyt mennään taas framein taaksepäin. Ollaanko me nyt? Otetaan tuosta vielä muutama varmuudeksi. Nyt näyttää jälleen hyvältä. Frame kerralla tässä tapauksessa. Ja nyt voidaan siirtyä taas tuollaiseen. Katsotaan täältä. Joo. Jatketaan träkkäystä. Ja tehty. Okei, mitäs nyt? Miten me saadaan nyt kaapattua tää liike? Meillä on nyt täällä tehty tämä träkkäys, mikä näyttää erittäin hyvältä. Niin luodaan null object, eli layer, new, null. Ja tämä on siis tällainen
Nyt jos me mennään tänne kompositioon, motion track folder. Tää on tällainen tavallaan tyhjä objekti, mikä on tosiaan niin sillä on määritelty oma keskipisteensä tänne nurkkaan. Ja siis tää on käytännössä tällainen tyhjä objekti vaan, mikä on todella hyödyllinen. Mutta anyways, älkää miettikö sen enempää tässä vaiheessa kuin, että tällainen objekti pitää nyt luoda tässä vaiheessa. Tämän takia, kun mennään takaisin tänne layeriin, otetaan tämä pitää olla aktiivinen tämä meidän materiaali, mistä me trackattiin. Sen jälkeen edit target, valitaan null. Okei. Sen jälkeen apply. Nyt tässä kysytään, että otetaanko me nyt X vai Y positionin, eli niin kuin koordinaatit vai pelkän X, eli siis sivulle vai ylös, mutta otetaan tässä tapauksessa kyllä X ja Y. En ole kyllä yhtään Motio-trackerista joutunut tekemään, että olisin joutunut valitsemaan jommankumman näistä. Yleensä kyllä mennään X ja Yllä. Painetaan OK. Nyt tämä null-objekti kaappas tämän pisteen liikkeen sekä pyörivyyden. Ja se loi tänne nyt läjän keyframeja. Nyt jos me katsotaan tätä, niin toi pysyy koko ajan tossa naulassa. Tää on siis hyvää trackia. Hyvä trackaus tuli. No niin, sen jälkeen meillä on nyt tässä toi liike kaapattu. Laitetaan meidän juliste tänne. Ja itse asiassa se on mulle jo valmiina täällä. No niin. Tämän jälkeen mä laitan nyt vähän läpinäkyvyyttä. Tämä näin. Eli nyt mä haluan tämän julisteen sopivan kokoiseksi tältä alueelta. Eli mä haluan, että tämä Transformers-teksti näkyy tässä. Eli S skaalataan pienemmäksi. Katsotaan. Nyt voisi olla. Otetaan takaisin läpinäkyvyys 100. Eli nyt yhdistetään tämän julisteen liike ja pyörivyys tähän null-objektiin tällä tavalla. Din, din, din. Eli nyt tämä juliste on yhdistetty tämän liikkeisiin. Eli jos me liikutetaan tätä, niin tämä liikkuu mukana. Tai jos me pyöritetään tätä, niin tuo juliste liikkuu mukana. Joten nyt jos me liikutetaan tätä, niin tuo juliste pysyy koko ajan tossa. Meillä on vielä ongelma. Tämä juliste on liian iso kuva tähän. Jotenka nyt me joudutaan maskaamaan. Ja se onnistuu paremmin niin tässä tapauksessa, että laitetaan tämä poster layer piiloon. Nyt maskataan tämä alue tähän. Siis Bento-työkalulla. Ja lähdetään rajaamaan tätä maskia. Sitten luodaan vaikka tuohon. Tuohon.
No niin, nyt kun me laitetaan tämä layeri takaisin näkyviin, niin se on tuolla meidän rajauksen mukainen. Laitetaan vielä piiloon tämä meidän rajaus. Okei. Selvästikään tästä materiaalista me ei saatu tällä tavalla täydellistä träkkäystä, koska tämä tosiaan heiluu aika pahasti. Joten te, jotka ette omista CS6, joudutte tekemään aika paljon työtä, että saatte tällaisen hyvän näköiseksi. Sen suurempia panostamatta mä näytän teille mielelläni toisen tavan jolla on CS6. Eli track camera. Se siis, ennen CS6 me jouduttiin kaikki träkkäykset tekemään äskeisellä tyylillä, mikä on hyvin työlästä ja tarkkaa puuhaa, mutta nykyään kaikki on helpottunut niin paljon, että meidän ei tarvitse tehdä muuta kuin painaa tuota track-kameraa. Eli siis olkaa varmoja siitä, että teillä on nyt tämä layeri valittuna. Painakaa track-kamera. Ja Analyzing Impact from Step 1 of 2. Joo, tässä ei tarvitse tehdä muuta kuin vaan istua ja odottaa. Tämä hoitaa kaiken teidän puolesta. Tämä träkkää tämän itsestään. Täällä meillä näkyy prosentuaalinen osuus siitä, mitä se on nyt träkännyt. Sekä frameit. No okei, meillä on nyt 4 minuuttia jäljellä. Sekä frameit. Nyt se on tehnyt noin sekunnin pätkänä 25-30 freimiä. Meillä on yhteensä 249 freimiä. Ja nyt se analysoi tossa. Voitte sillä väliin vaikka laittaa jotain hienoa Spotifysta tai käydä Facebookissa. Okei. Eli nyt se on siis tehnyt tämän ja tänne kuten huomaatte, olette varmaan kokeillut jo. Ja tänne ilmestyy tällaisia palloja. No siis sehän vaan kuvainnollistaa tätä meidän tasoa tässä, eli nyt meidän pitää löytää sellainen tässä klipissä tämän meidän träkättävän kohdan taustaan muistuttava tausta, eli jos siinä nyt olisi siinä taustalla tällainen pyöreä asia, niin se näyttäisi tältä. Ja tää nyt me ollaan kuvattu vain tasosta seinää, niin näyttää hyvältä, mutta nyt kun me tiedetään, että me laitetaan tälle alueelle nyt asiaa, niin otetaan siltä alueelta siitä keskikohdasta se träkki. Joten otan tuosta. Okei. Tähän siis tekee jokaisella vähän eri lailla. Eli älkää nyt olko huolissanne siitä, jos teille ei tossa kohtaa nyt on vihreätä rastia. Mutta toivon mukaan mulla ainakin onnistui, toivottavasti teilläkin tuli hyvä träkki. Sen jälkeen painetaan hiiren oikeata nappia, Create Null and Camera. Ja nyt meillä on siellä kohtaa null. Mä yleensä tykkään skaalata tätä null-objektia, eli painetaan S niin huomattavasti. Nyt jos huomaatte, että tämä null-objekti on 3D. Tarkoittaa sitä, eli jos me nyt pyöritetään tätä kameraa, niin se liikkuu tuolla hienosti mukana. Mutta älkää huolehtiko taaskaan siitä, vaan nytten meillä on täällä tämä poster. Mä rajasin tämän tästä ensimmäisestä frameista. Joten jos olette oikein poistaan tämän, niin nyt siirtäkää se poster tähän uudestaan ja skaalatkaa se oikein kokoiseksi ja sitten maskatkaa se.
minkä jälkeen muutetaan tämäkin 3D-tasoksi. Se lakaa. Voisiko toimia? Kiitos. Näin käy, kun on tietokone 3 päivää päällä. Okei. Mulla tää ei näyttää kestävän, joten mä laitan tämän laadun nyt huonommalle, niin se tekee sen nopeampaa. Ainakin se pitäisi. Come on. Mä oon sulla 5 minuuttia. 5, 4, 3, 2, 1. Pähän. Aha. Vaikutusvaltaa on. No niin, anyways. Minkä jälkeen taas yhdistetään tämä tuohon null-objektiin. Tadaan. Voisiko toimia? Jos voi Herran Jumala. No niin, ja nyt sen pitäisi sitten olla hyvin. Jos laitan täältä vielä fast graph, joten se on kaikista mahdollisimman huonommalla laadulla, että mun kone jaksaa nyt pyörittää. Nyt se näyttäisi olevan ihan hyvä träkki. Ja nyt se juliste on tuossa ja pysyy. Mä muistutan taas, että okei, jos se heiluu tää juliste tai jotain, niin se johtuu sit siitä, että tää on liian huonolaatuista kuvaa, joten siis tähän ei sinänsä ole pahan näköistä, mutta silloin kun me joudutaan nyt työstämään träkkäystä ja tällaista, eli joudutaan tehdä paljon työtä jälkikäteen, niin sen kuvatun materiaalin pitäisi olla mahdollisimman hyvälaatuista. Eli tässäkin tapauksessa mun olisi pitänyt hommata tänne paljon valoja ja kuvata niin kuvata valoilla tää. Tää olisi ollut paljon skarpimpaa ja niin poispäin. Mutta anyways, katsotaan miten tää nyt pyörii. Mulla on vieläkin täällä tämä, mutta okei, se ei vieläkään näytä kovin aidolta. Sen takia, koska nyt jos me huomataan, tämä on blurrattuna täällä. Ja nyt tämä juliste on taas täysin skarppi, joten nyt me joudutaan blurraamaan myös tätä julistetta Gaussian blurilla. Laitetaan se tänne posteriin. Sekä lisätään jonkin verran. Sekä nyt nämä reunat, maskaukset reunat, ne on todella terävät. Niin blurrataan sitäkin, eli painetaan M-maskit. Jälkeen otetaan täältä mask 1 feather, laitetaan joku 5 siihen. Sekä ehkä vähän sen expansion, eli viedään sitä vähän kauemmaksi sitä maskausta. Tässä tapauksessa voitaisiin laittaa vaikka jopa, no ei ehkä ihan, laitetaan 2, no niin. Eikä totakin myös laittaa 3. No niin, nyt se näyttää jotakuinkin ihan asialliselta. Kyllä, näyttää asialliselta. Voidaan vielä vähän rendereitä tuolta. Kyllä,
Tämä näyttää hyvältä.